Perun ulos kohdusta, oli odotukset elämälle korkealla. Mä oon voittaja ja maailma odottaa, mikään ei voi satuttaa mut. 24 vuotta riittää harhakuvat karistamaan. Jos pitäis maailmaa sanoa kuvata, se ois pettymys. Yhdentekevän elämän antiklimaattinen viitekehys. Varoittava esimerkki oo se, joka sai kaiken. Hyvän perheen, turvallisen elämän ja naiset. Koko platta epäilemättä epäilyttävä. Tää ei oo sun ystävä. Varo vaaraa. Analyysi syventävää, introspektion kyllästämää. Tää saattaa yllättää, mutta ei koskaan parantaa. Itse tuho lähtee valintojen puutteesta. Päämäärää vailla aina sama paska uudestaan. Itse tuho merkki itsepetturuudesta, kun et ittees pysty luottamaan, se on hyvin haastavaa. Jos katot maailmaa pinta harmaa ydin mustaa, tieto lisää tuskaa, alussa jo loppu odottaa. Ei tarvi jäädä arvailemaan, oisko käynyt hyvin, jos itse tuhosesti kaiken ennalta jo hajottaa. En oo sitä silti katunut kuin hetkittäin. Ainoa keino päästä eteenpäin, askel taakse. Mä sanoin ei rakkaudelle, kun lopun näin, ja sitä jotain uutta alkuu odottamaan jäi. Itse tuho! Narsisti tarttoon putos, aivo tarvi kudos, aivo kuin simulaatio, itse tuho! Aikokime liukeni, koska yhteiskuntaa meni vedä ensin perspektiivipienennys lisää on tulos. Kiusarven solurapaus katoavaisuus sulos. Identiteetti haetus, neuroottinen pakkuliikeharjoitus. Halusit jotain enteentrofinen helvetti on lopputulos. Katot sisälle itsestään ulos, sitten suuntaan menee muutos. Sun samettia on horisonttia mukana itse tuu kasetti, jolla teidän perspektiivi oikeesti mittasuhteisiin laitettiin. Masteri ja blasterillien turhamaisiin itsariin. Atomitäidin kehon yhteistyö soppariin. Kitsasti olla kemikaaleja tärisevi. Informaatio ämpäriin, nyt tarjosuikovit säväriin. Itse tuo EP. THC, PCB, hermottuvat perseet, joilla tukittaa kaikki sun koneen. Suuntaisesti johdettu, DLMistä ongittu. Itse turva balografini video aloitettu. Mulle kerrottiin, että se on pelkkä perspektiivikysymys. 2 unnin lauma vaan perseily tylyt yritys. He horisontti kirvata kohti Roomaa hyvä elämä. Ja paikan päällä laitetaan koko vitun mesta palamaan. Sillä valituksesta hyvinvointiheimo haaskas on turhia. Koti-Suomessa ongelmia ylivoimaisesti joku ihmisiä. Tee hyvää havaintoja, mitä on tarjolla. Lääketsyklopee ja potilastaa runkkarien planeetta. Itse tuho!